Korjesta, se on suurleuka ja pitkästä aikaa suurlaavan tumppia. Tänään on lauantai, onkohan nyt jo toinen päivä, Piru viekö, maaliskuuta. Ja katselin tässä omaa videotani pitkästä aikaa. Aika harvoin tulee omia pätkiä katsottua. Tässä ei nyt ole ääntä, mutta jokainenhan voi katsoa. Tämä on nimittäin tuon niminen. Katselin tässä, että onpas ollut eväät kohdallaan ja kelikin kohdallaan. Siellä on niin lämmintä. Tonnehan se olisi kiva lähteä uudelleen. No, Tallinnasta hankittu sikahari täällä palaa ja Tallinnasta ostettu sidukka maistuu, niin tästä voisi tehdä eräänlaisen johtopäätöksen, siis nimenomaan just näistä tuotteista, sehän on selvä. Nimittäin vielä pitäisi jaksaa yksi viikko töissä, ensi viikko, ja perjantainakin pääsee vähän aikaisemmin kotio, ja sitten suoraan töiden jälkeen auto alle ja satamaan. Tuommoinen mini-loma, 3 yötä. Tallinnassa maanantai-iltaan takaisin. Moni on kysellyt, milloin Tallinnaa, milloin Tallinnan kauppakassa. Ja nyt ei varmaan tule mitään erikoisempaa kassia, koska nyt on oikeastaan tarkoitus lähteä vähän lomalle, vaikka omalla autolla mennäänkin. Tokihan siellä nyt se laatikko pari harmaata pitää ottaa, mutta se on ihan sitä itseä, että pääsee vähän sikaarille. Siellä on hyviä noita sikaribaareja, sikarimaja, O-Clownsia, Chicago 1933, siellä on kiva sikarihuone ja jotain, mistä saa hyvää sidukkaa ja hyviä sikareita. Ja sieltähän saa hankittua hyviä sikareita erittäin hyviä paikkoja. Ehdottomasti on O-Clowns, sitten on sikarimaja ja siihen liittyvät topakkositut, joita taisi olla 3 kappaletta. Lähin on siinä satamassa, jos laivalta haluaa käydä siinä. Ja ihan sataman D-terminaalin välittömässä läheisyydessä on myös tämä Happy Cigars, cigars.ee-liike. Ei jos mikään edestakaisin liike sentään. Ja tähän muuta siellä oli. No tietysti jos Tokkalle haluaa mennä, siellä on ylihintaisia sigaareja. Ja sitten Virukeskuksen alakerrassa on joku ruokakauppa. Sielläkin oli minusta jonkunnäköinen sikarivalikoima. Ja super alkosoita peruspöllöjä. Aloittelijat on kysynyt, mikä olisi aloittelijalle hyvä sikari, jos Tallinnasta käy niitä hankkimassa. Ja tuohon on aika vaikea vastata mitään selkeää. Joku pehmeä mieto, kuubalainen, honduraslainen, hintaluokka alle 10. Varmasti löytyy ihan hyviä yksilöitä. Vaaleahkolla päällyslehdillä varustettuna, niin ei ole liian vahva. Jos menee vihreän puolelle, niin sitten on aika tymäköitä makuja varmaan tarjolla. On tää ihan kiva plaadata pitkästä aikaa rankan pitkän työviikon jälkeen pölli. Ja on se kiva lähteä Tallinnaan. Hotelli, johon mennään, niin on tämä kuvissa esiintyvä hotelli Europa. Ja se on ihan kivalla paikalla. Auto saa lämpöisen ja talliin sinne. Ja siitä on lyhyt matka satamaan, lyhyt matka vanhaan kaupunkiin. Ja tässäkin on, mikähän tämä on, siiderimaja suosittelee tämmöistä. Vähän huonosti näkyy tuo hieno darra tuossa, mutta ei se ole niin tarkkaa. Mitäs tässä muuten sanotaan? Läskit pitkätukat ei saa ilmeisesti nauttia tätä tuotetta, eikä tätä saa antaa autolle. No, selvä, täytyy olla varuillaan. Onneksi on lyhyt tukka, niin minä saan ottaa tätä. Ja sehän niin helposti käy näin. On hyvä. Mut sellainen Tallinnan reissu on tosiaan tulossa ja yksi pallo heitetään teille päin sinne katselijoille. Ehdotelkaas taas jotain hyviä ravintoloita, ruokaravintoloita, pihviravintolaa. Niin se on hintalaatuisuuden kohdallaan, sekä myöskin juottoloita, jotain mukavia, ehkä kunnon sikarilaunsilla tai jollain isolla tupakkakopilla varustettuna, niin pitää käydä katsomassa näitä. Hotellihuoneesta sen verran vielä, että se on tälläkin kertaa kuten viimeksi superior tasoa. Se ei ollut kuin jonkun euron kalliimpi kuin se standardimalli, mutta siellä on parveke. Mihin talvilla tarvii parveketta? No, jos sattuisi käymään niin, että vaikka aurinko vähän paistaisi ja olisi edes plussan puolella, niin mikä ettei sielläkin pari sikari imasisi. Ja toisaalta siinä on iso jääkaappi. Vaikka tuo hotelli ei ole tarkoitettukaan nyt sikäli asumista varten, että siellä käy vaan nukkumassa ja muuten rientää pitkin Tallinnaa, niin on siinä kuitenkin kiva, että saa aamupalaksi jonkun kylmän jaakkokolan tehtyä. Siellähän on se minibaari, joka esiintyi tuolla aiemmin mainitulla videolla, mutta eihän sinne mau mitään. Ja sehän on termoelektroninen, niin se ei tule kovin kylmäksi. Ei kai siinä. Tää oli tämmönen tumpelo.
Kiva, että katselit sen. Myönnähän taas ensi videolla sun kanssa. Morjesta.